Niin. Oli siis suurin piirtein kaikki täällä samassa huoneessa tuosta noin kahvin ympäriltä parveilemasta, että tervetuloa tänne meidän tilaisuuteen. Nimi on Kakaopää Sanna. Mä tuun itse Seinäjoelta ja toimin projektipäällikkönä meidän uuden Tech Startup-hankkeessa, jonka puitteissa sitten ollaan pystytty järjestämään myös tämä tilaisuus. Ja tänään tosiaan keskitytään tähän pitch-deckiin ja kuinka siitä saadaan timanttinen ja sellainen, että pystytte vakuuttamaan sitten ne teidän omat sidosryhmät, asiakkaat, sijoittajat, yhteistyökumppanit, kenelle nyt vaan esittelette sitä omaa yritystänne ja toimintaanne. Ja tämä on osa meidän tämmöistä kokonaisuutta, mitä me ollaan pyritty rakentamaan, että kuinka lähdetään liikkeelle siitä, että teillä on niin kuin mietittynä se teidän niin kuin tuoterepertuaari ja vastaako se siihen asiakastarpeeseen, mikä se oikeastaan on, mihin te vastaatte siinä teidän yrityksessänne. Ja nyt sitten rakennetaan sitä, kuinka sitä tuodaan esille, kuinka te vakuutatte sen vastapuolen. Ja sitten meillä on ensi viikolla vielä tiistaina tämmöinen vastaavanlainen tilaisuus, jossa sitten vähän hiotaan niitä esiintymistaitoja, että sitten niin kuin sillä omalla ulosannilla ja olemuksella tuette sitä teidän viestiä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja tänään meillä on sitten ilo saada tänne vieraaksi Ilkka Sillanpää ja Hegemoniasta ja sä varmaan esittelet ittees vähän tarkemmin sun omaa taustaa ja mistä tuut ja mitä teet ja joo. Jaat näitä omia kokemuksia sitten, että tuolla hyvin on sanottuna, että molemmilta puolilta pöytää sitä kokemuksia, yhtä lailla, että mitä siellä niin kuin kanssa liikkuu. Joo. Ole hyvä. Kiitoksia. No, kiitos kaikille ja tervetuloa munkin puolesta. Mä oon Ilkka Sillanpää ja ajattelin, että mä keskittyisin tässä lyhyessä introssa erityisesti siihen, että minkälaisia kokemuksia mulla on tästä sijoittajan näkökulmasta, mutta myös rahan hakijana ja minkälaisia ajatuksia ja kokemuksia matkan varrella on syntynyt ja molemmilta puolilta pöytää, eli edelleenkin koko ajan näissä yrityksissä, missä on mukana, niin haetaan rahoitusta pääomasijoittajilta ja sijoittajilta ylipäätään, mutta sitten toisaalta on myös oma sijoitusyhtiön kautta sijoittamassa ja yhdessä sijoitusyhtiössä myös mukana, mistä tehdään sijoituksia. Aloittaisin ekaan mun omasta missiosta, eli tässä kiteytyy oikeastaan se, minkä takia mä oon myös tänään täällä. Mä haluan olla viemässä kehitysmyönteisiä innovatiivisia yrityksiä kasvu- ja kansainvälistymisen polulle. Ja tätä hommaa on tehnyt 7 vuotta. Aikaisempi mun historia on korporaatiomaailmasta. Mä oon tehnyt kansainvälisiä hommia 3 isossa yrityksessä, Metso Paperilla, Rautaruukilla, sitten Konecranesilla. Ja ollut myös akateemisessa toiminnassa mukana ja tehnyt tutkimusta. Ja sitten viimeiset 7 vuotta on toiminut yrittäjänä, yritysten kehittäjänä ja kanssayrittäjänä. Ja mä vähän karsastan sijoittaja-sanaa. Mä ehkä itse näen, että on enemmän kanssayrittäjä kuin sijoittaja. Eli ihan monessa yrityksessä, missä on mukana, niin sparraa ja toimin neuvonantajana ja hallituksessa. Ja monen yrittäjän kanssa kuljen yhdessä sitä matkaa eteenpäin. Nämä mun hommani on liittynyt ensimmäisen 10 vuoden aikana hyvin paljon niin kuin iso yrityksen kehittämiseen, mutta myös sitten pienten keskisuurten yritysten kehittämiseen niin Suomessa, mutta Euroopassa ja Aasiassa. Ja palan matkaa asui Unkarissa 2014. Ja sitten nyt tällä hetkellä nämä yritykset, joiden kanssa mä toimin, niin nämä on suomalaisia yrityksiä. Ne yritykset, joissa on omistajana tai osaomistajana, sijoittajana mukana, niin ne on hyvin pieniä yrityksiä, startup-yrityksiä, keskisuuria yrityksiä.
Ja sitten toimin muutamissa yrityksissä neuvonantajana, joissa mulla ei ole minkäänlaista omistuskytköstä, että toimin sitten heidän omistajien ja hallitusten ja johdon neuvonantajana. Ja nämä firmat, mihin olen lähtenyt mukaan, niin näitä on tällä hetkellä reilu 20, joko suoraan tai sitten näiden sijoitusyhtiöiden kautta. Ja nämä yritykset on ihan laidasta laitaa. On medtechia, löytyy deeptechia, digitaalista markkinointia, on ihan sieltä täältä ja tuolta. Mutta niitä yhdistää kaikki se, että ne on hyvin kasvuhakuisia, tavoitellaan kansainvälistä kasvua, skaalautumista, ja sitten niissä on aina jonkinlainen ohjelmista tai softa kytkentä matkassa mukana. Esimerkiksi toi Colloid Tech, niin siinä mitataan nesteiden sormenjälkiä, mutta vaikka siinä on ihan fyysisestä mittalaitteesta kysymys ja teollisuuden toimialalla toimitaan, niin siitä huolimatta ohjelmaa siinäkin se firman ydin ja sielu. On mukava olla täällä kotikentällä puhumassa. Mä oon kotosi Alapudelta tuosta vierestä ja Seinäjoella on vaikuttanut muun muassa tuossa vieressä musiikkiopistolla käynyt soittotunneilla. Ja itse asiassa mun entinen sellonsoito-opettaja, jota mä oon sparrannut tässä nyt parissa yrityksessä, niin hänkin saattaa jopa tänään tänne tulla tuota paikalta, mutta ei vielä ei näytä olevan, mutta ehkä tulossa. Tällä hetkellä asun Tampereella. Viimeinen 12 vuotta olen asustellut siellä. Tuossa 3 vuotta sitten ostettiin tontti ja ruvettiin rakentamaan Pirkkalan kuntaa. Aikaisemmin asuttiin 10 vuotta Tampereella. Meiltä oli 10 kilometriä silloin matkaa keskustaan. Nyt kun me asutaan Pirkkalassa, niin meiltä on 6 kilometriä matkaa Tampereen keskustaan. Mutta ollaan siis pienessä maaseutukunnassa Pirkkalassa ja 2 vuotta asusteltu siellä. Ja jotta rakentaminen ei ollut liian tylsää, niin tehtiin ihan niin sanotusti pitkästä tavarasta ja se oli myös aikamoinen oppi ja kokemus. Ja edelleen tehdään pihahommia ja rakennellaan vaimon kanssa ja tyttären kanssa. Ja harrastuksiin kuuluu sitten tutkimustoiminta. On tuotantotalouden ala ihmisiä ja sitten strategisen johtamisen puolelta, että tutkimuksessa on mukana jonkun verran ja sitten jotain tällaista kevyempää vastapainoa oli harrasta veneilyä perheen kanssa. Meillä on sellainen pikkuinen vene tuossa Tampereen eteläpuoleisella järvellä Pyhäjärvellä veneillään ja talvella lasketellaan ja hiihdellään ja vaimoni on tosin Lapista, että matkaillaan sitten aina välillä sinne ja eli Suomen päästä päähän. Tässä muutamia referenssejä. Olen ollut mukana tekemässä erilaisia yritysten kehittämisprojekteja. Niihin liittyy yleensä strategia, rahoitus. Ne on ne kaksi keskeisintä. Ja aina jollain tapaa näitä pyritään projektisoimaan ja toki hakemaan niihin sit rahoitusta. Ei pelkästään niin kuin oman pääomaehtoista, eli yksityistä rahoitusta, mutta myös sitten julkista rahoitusta. Jonkin verran hallituspaikkoja on ollut ja sitten myös hallitusten neuvonantotehtävissä. Yritysjärjestelmä on päässyt tekemään rahoituskierroksia jonkin verran. Ja tähän hommaan kuuluu yllättävän paljon se, että joutuu käymään läpi näitä pitch-deckejä. Ja numeraalisesti tosi paljon, joista sitten tuppiloidaan pikkuhiljaa ja päästään sitten maaliin ja päästään tekemään sijoituksia. Julkisia tukia on ollut hakemassa yritykselle jonkin verran ja sitten jotain vähän tylsempää puoltakin tuolla sitten alhaalla. Mutta nyt tässä yhteydessä niin tosiaan kerron, maani ainoastaan subjektiivisia kokemuksia, eli nämä on pelkästään omia kokemuksia ja molemmilta puolilta pöytää. Niin rahoituksen hakijana kuin sijoittajanakin ja ehkä enemmän nimenomaan kanssayrittäjänä. Ja tässä ei ole taustalla mitään tieteellistä, että suhtautukaa kaikkeen mun sanomaani sillä tapaa, että nämä on pelkästään mun ajatuksia ja kokemuksia.
Mä haluaisin aloittaa eka lyhyesti kertomaan, että miten tämä startup-rahoitus toimii. Ja aivan yleisellä tasolla. Kuinka moni teistä on hakenut rahoitusta yritykseen? Kuinka monella on rahoitushaku tällä hetkellä käynnissä? Hyvä. Joo, entäs sitten kuinka moni suunnittelee rahoituksen hakemista? All right. Upeeta. Hyvä. Ensiksi pitäisi varmaan aloittaa siitä, että miten tunnistetaan menestyvä startup. Ja tätähän tietenkin nyt sitten sijoittajat tarkastelee kukainenkin omista näkökulmistaan. Ja jotta me pystyttäisiin rakentamaan mahdollisimman hyvä tekki-esitys siitä omasta business-keisistä, niin meidän pitäisi vastata näihin asioihin. Eli yleensä mitä aikaisempi vaihe firmassa on kysymyksessä, jos on niin kuin hyvin aikaisen vaiheen yritys, niin silloin validoidaan tosi paljon sitä tiimiä, koska välttämättä ei pysty validoimaan vielä tuotetta tai palvelua tai sitten sitä markkinaa kohtaa. Eli ihan alkuvaiheen yrityksessä niin paljon käydään läpi sitä tiimin taustoja ja tiimiä ylipäätään ja onko riittävästi osaamista, onko riittävää kokemusta, onko riittävästi paloa, onko minkälaista rekordia, eli näyttöjä taustalla. Ja nimenomaan tiimi, eli tiimi muodostuu siitä, että on vähintään kaksi henkilöä. Yksittäisiä yrittäjiä hyvin vähän sijoittajat rahoittaa, koska siihen liittyy aina oma riskinsä. Mutta vähintään se kaksi tarvittaisi. Ja tämä on tosi vaikea tehtävä arvioida niin kuin ulkopuolisesta näkökulmasta, että milloinka mikäkin tiimi on hyvä ja milloinka siinä on riittävää osaamista ja erilaista näkökulmaa ja sitten että vielä, että se pelaa niin kuin hyvin yhteen. Ja ei ole mitään, niin kuin insinöörinä voisi ajatella, että olisi kiva, jos on joku laskukaava tai Excel, mihinkä pisteytetään, mutta kyllä tämä useimmiten on ihan fiilispohjalta ja tunteella mennään. Joo, tuossa niin tähän. Bisneshenkilöverkoston edustajana tämmöinen kommentti, että ettei niin kuin startupit tai jopa vanhemmatkaan niin etenisi väärällä lailla. Esimerkiksi tämmöinen niin kuin esimerkki luottamuksellisuussopimuksen niin kuin vaatiminen, joka niin eteni niin kuin ensimmäisessä keskustelussa, niin okei, ettei ollut mitenkään vastaan sitä. Mutta tähän tullaan tähän tiimiin, että jos sijoittaja saa toisella tavalla näkee tämän kolmion ja näkee, että tässä on niin kuin, tässä ratkaisussa tässä on potentiaalia. Niin startup ilmoittaa siinä kohtaa, kun se rupeaa ensimmäiseksi vaatimaan luottamussopimusta, että tämä on niin tärkeä juttu, että jos tämä lipsattaa jonnekin muualle, niin joku muu pystyy näkemään tämän tekemään paremmin kuin he. Mm. Ja kun sijoittaja taas ajattelee toisinpäin, että tämä ratkaisu on niin hyvä, että tuo porukka on niin hyvä, että ne pystyy tämän tekemään, eli se luottaa taas siihen. Kyllä. Niin silloin tullaan heti niin kuin ensimmäisenä tämmöisen törmäyksen. Aivan. Joo, kyllä. Juuri näin. Mutta tämä on niin kuin, ehkä jo tässä on niin kuin vähän liiankin samankokoisia nämä ympyrät, mutta mä itse korostaisin myös tätä ympyrää. Tämä saisi olla paljon isompi ja merkityksellisempi. Ja myös niin kuin mun näkökulmasta, niin noin yritykset, missä on ollut mukana, niin vaikka siellä olisi joissain yrityksissä idea vähän huonompi tai heikompi, mutta jos se tiimi on piru hyvä, niin useimmiten siitä saadaan kuitenkin parempia tuloksia kuin toistepäin. Että jos on, vaikka olisi kuinka hyvää patentoitua teknologiaa tai hyvää tuotetta, niin pukkaa vaan olemaan sillä tapaa, että sitä ei saada välttämättä markkinoilla, jos tämä tiimi ei ole sellainen, että siellä on oikeaa osaamista ja että se toimii niin kuin oikealla tapaa. Eli varsinkin alkuvaiheen yrityksissä niin tähän kannattaa panostaa tosi paljon. No sitten myöhemmässä vaiheessa tulee tämä tuotepuoli ja se että vastataanko siihen asiakastarpeeseen, mikä on se markkinakoko ja erityisesti se, että kasvaako se markkina. Ja markkinasta kun puhun, niin se ei tarkoita sitä, että puhun tästä niin kuin Suomen markkinasta, vaan vähintäänkin Eurooppa-tasolla tai mieluusti
kansainvälisesti, globaalistikin. On paljon helpompi mennä uudella idealla markkinoille, joka kasvaa, kuin sellaiselle markkinalle, joka pysyy stabiilina, tai puhumattakaan, että se vähän laskee. Eli on hyvä olla ymmärrys siitä markkinasta, missä toimitaan. Olkoon se sitten mikä tahansa toimiala, niin kannattaa perehtyä siihen, että kasvaako markkina, mikä se markkinan kasvu on, kuinka iso se markkina on, kuinka se markkinan, miten markkinaosuudet jakautuu, onko sinne mahdollista päästä sisään, kuinka helpolla, vaatiiko se jotain isompia offensiiveja, että sinne päästään. Mutta tällaisia ajatuksia siitä, että miten tunnistetaan niin kuin menestyvä startup. Ja näihin toki meidän kaikkien nyt sit pitäisi vastata siinä kohtaa, kun me mietitään sitä pitch deckiä ja erityisesti sijoittajan pitch deckiä. No sitten miten sijoittajat niin kuin ajattelee ja minkälaisia ajatuksia sijoittajien päässä liikkuu. Tällainen kaveri kuin Tim Draper, niin hän on ollut mukana muun muassa Skypeissa ja tosi monessa tekki firmassa on luonut tällaisen hyvin valtavan yritysryppää omien hyppysien alle, yli 400 yritystä. Ja hän ajattelee ensimmäisenä niin, että onko markkina riittävän iso. Eli jos hän tarkastelee yritystä, missä yritys toimii, hän ajattelee, että onko se markkina riittävän iso. Ja lähtee mukaan vaan ja ainoastaan sellaisiin markkinoihin, jossa markkinakoko vähintään $1 miljardia. Se on aika hyvä leikkuri ottaa pois. Ja itse näkisin, että vielä tänäkin tärkeämpänä on se, että onko se markkina kasvava, niin kuin tuossa äsken jo kerroin. Vaikka markkinakoko olisi pienempikin kuin tuo 1 miljardi, niin jos se on kasvama, niin sinne on paljon helpompi hypätä kiinni. Sen jälkeen hän ajattelee, että minkälaisia margineja pystytään tekemään, voidaanko siellä tehdä kannattavaa bisnestä. Ja tässä on aika raflaavasti kerrottu, että kaikki sellaiset bisnekset heitetään pois, missä ei voida olla parhaita. Eli tämä kuvastaa sitä, että sijoittajat ajattelee, että pitäisi löytyä niitä maailmanluokan ideoita, maailmanluokan yrityksiä, startuppeja, jotka pystyy skaalaamaan kansainvälisesti sitä liiketoimintaa. No hän arvioi sitten vasta tiimiä, mutta käyttää termiä awesome, eli tällainen, mikä se nyt suomeksi onkaan, tällainen saavuttava jo poikkeuksena tai tämän tyyppinen huippu. Ja pitäisi löytää parempia ja viisampia tyyppejä, mitä itse on. Ja sitten täällä tulee se, että kuinka nopeasti pystytään ottamaan iso osuus siitä markkinasta, eli tullaan siihen markkinoille menoon, kuinka sinne päästään. Mitkä on ne menetelmät, löytyykö joku virus, millä sinne päästään sinne markkinoille? Ei tarkoita mitään koronaa tai sellaista, mutta joku niin kuin menetelmä, tapa, malli, millä sinne päästään nopeasti, millä tapaa saadaan skaalautuminen tehtyä nopeammin kuin ovelta ovelle tyyppisesti. Startupit yleensä joutuu hakemaan kumppaneita, partnereita, jakelijoita, jälleenmyyjiä ynnä muita. Niitä tarkastellaan. Ja tästä kokonaisuudesta hän on sijoittanut 400 yritykseen, joista noin kolmannes karkeasti on menestyneitä ja sitten niistä 9 kappaleista on sitten tällaisia erittäin menestyneitä. Tämä on yllättävän hyvä saanto, mutta ilmeisesti hänen tämä kriteeristönsä toimii, koska monesti puhutaan siitä, että 1 100 on menestyvä. No sitten tähän rahoitukseen, eli eka kun on tunnistettu ne, minkä tyyppiset yritykset on niitä rahoituskelpoisia, niin miten tämä rahoitus toimii. Ja tämä kuva on kauhean sekava, ja niin on kyllä puhujakin, mutta yritetään jotenkin tätä jäsennellä. Eli startup-rahoitus toimii vaiheittain.
Ja onnistuessaan niitä vaiheita mennään hyvin systemaattisesti niin kuin rappusia ylöspäin. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa, silloin kun ollaan tilanteessa, että ollaan täällä kuolemanlaaksossa, ei välttämättä ole vielä kassavirtaa, ei tule liikevaihtoa, ollaan hyvin aikaisessa vaiheessa, niin silloin usein ensimmäinen rahoituskierros on tällainen FFF, eli Family, Friends ja Fools. Eli kerätään lähimmiltä ne eurot, mitä saadaan, ja sitten niiltä muilta hulluilta. Ja mä oon ollut monesti se yksi hullu niissä matkassa mukana. Ja sen jälkeen seuraava kierros on tyypillisesti sitten tällainen bisnesenkelikierros. Eli siellä sitten haetaan niin kuin alalla toimivia bisnesenkeleitä, joilla on siitä toimialasta kokemusta, verkostoja. Ja useimmiten siinä kohtaa tarvitaan sitten jo sellaista strategisempaa osaamista matkaa mukaan yritykseen. Ja summat aina kasvaa, mitä mennään niin kuin portaita eteenpäin. Että voi olla että tyypillistä, että tämä FFF-kierros on joku 10-50 tonnia tyyppisesti, ja enkelikierros on sitten 20-100 tonnia karkeasti. Ja sen jälkeen mennään sitten tuonne useimmiten pre-seed, eli esisiemen rahoituskierrokselle, ja siinä kohtaa nostetaan sitten jo helposti niin kuin pääomasijoittajilta, eli VC:iltä, venture capitalisteilta, tai sitten sijoitusyhtiöiltä, jotka tekee sijoitustoimintaa. Välttämättä ei vielä tässä vaiheessa family officeilta, eli tällaisilta toimijoilta, jotka sijoittaa perheiden varallisuutta. Ja sitten seuraavana kierroksena seed-kierros, eli siemenrahoitus, ja silloin useimmiten ollaan jo tässä vaiheessa, että pitäisi olla jo jonkin verran näyttöä taustalla ja liikevaihtoa ja kertoa siitä, että kasvua on olemassa, sitä on saatu tehtyä, on valmis MVP, millä saadaan jotain liikevaihtoa, ei välttämättä valmis tuote vielä. Ja sen jälkeen sitten on A-kierrosta, B-kierrosta, C-kierrosta, D-kierrosta, EFG, kuinka monta aakkosta onkaan. Kierroksia voi olla aika paljonkin. Ja loppujen lopuksi sitten tietenkin yritetään siihen, että joko listaudutaan tai sitten tehdään exit jollain muulla tapaa, että tulee joku teollinen toimija, joka ostaa yrityksen, tai sitten joku pääomasijoittaja, joka ostaa yrityksen. Mutta lähtökohtaisesti tavoitteena on se, että jollain aikaikkunalla, oli sitten 5-10 vuotta tai jopa aikaisemminkin, niin yritys sitten myytäisi eteenpäin. Saitteko kiinni tästä? Hyvä. Ja oliko jollain jotain kysymyksiä tai kommentteja? Joo. Sen verran tuosta, koska noin aikajan varmaan vaihtelee aika paljon. Joo. Mikä sinun kokemus siitä, että minkä monen vaihtelu tapahtuu? Esimerkiksi tuossa kuolemanlaatuisessa on. Joo. Hyvä kysymys. Esimerkiksi tuossa just meillä oli yhtiökokous yhdestä firmasta, ja se on 7 vuotta vanha, ja siihen on kerätty nyt pian 10 miljoonaa rahaa, ja me ei olla vieläkään tuossa kohtaa, että Value of Debt on kestänyt nyt sitten sen 7 vuotta. Mutta sitten taas on toinen yritys digimarkkinoinnin ohjelmistofirma, niin siinä 2 vuoden jälkeen oltiin tuossa kohtaa. Se kesti 2 vuotta. Mutta kyllä oma kokemukseni on se, että harvemmin alle vuodessa päästään. Riippuu toki siitä, että minkälaista teknologiaa on, minkälaista palvelua tuodaan markkinoille. Mitä uudempi se on, mitä enemmän se vaatii niin kuin kovempaa teknologiaa, niin sitä enemmän tämä vie aikaa, koska se tuotekehitys pukkaa sitten aina niitä euroja viemään. Kysymys oli äärimmäisen hyvä, mutta vastauksesta en tiedä. Okei. No sitten otetaan esimerkki isosta maailmasta.
että miten tämä startup-rahoitus toimii. Ja tässä on nyt sitten kerrottu niin kuin esimerkki siitä, että millä tapaa tämä rahoitus voisi mennä. Ja täällä on sitten näitä eri kierroksia olemassa. Tämä lähtee liikkeelle siitä, että sulla on idea, yksittäinen founderi, omistat silloin 100% yrityksestä. Ja useimmiten tämä on vielä niin kuin ideavaiheessa siinä kohtaa. No sitten on pakko saada mukaan muita foundereita, vähintään se toinen kaveri, mielellään useampikin. Ja silloin täytyy sitten jo ensimmäisen kerran miettiä, että millä tapaa sitä omistusta jaetaan. Useimmiten tällainen startup-yrityksistä ei kuitenkaan pystytä palkkaa maksamaan niin paljon, että se vastaisi sitä arvoa, mitä tiimi tekee, jolloin pitää pyrkiä sitouttamaan sitten omistuksella matkaa mukaan. On siis tärkeää, että se tiimi sitoutetaan omistuksella, koska useimmiten pelkkä palkka ei motivoi niin kuin riittävän pitkälle. Ja silloin toki sitten omistusosuudet pienenee. Ja sitten ollaan tässä FFF-kierroksessa, että family, friends ja täältä puuttuu ne fools, eli hullut, mutta siinä kierroksessa. Ja silloin useimmiten tulee sitten matkaa mukaan. Täällä on esimerkiksi setä tullut 5%, ja tässä kohtaa usein tehdään sitten varausoptio-ohjelma. Eli kun yrityksen jossain kohtaa palkataan avainhenkilöitä, työntekijöitä, niin heidät on hyvä sitouttaa matkaan mukaan, ja sitä optio-poolia, optio-ohjelmaa käytetään sitten siihen. No sen jälkeen sitten mennään suoraan seed-kierrokselle. Tässä ei ole pre-seed-kierrosta, se voisi olla tuossa vaiheessa, mutta seed-kierros tuossa. Ja silloin taas ykkösfounderin, kakkosfounderin osuudet pienenee, tulee enkeleitä matkaa mukaan, optiot vähän pienenee ja sitten tämän sedän osuus pienenee. Mutta noin. Miljoonan euron valuaatiolla, korjaan dollarin valuaatiolla, on nostettu 200 000 euroa. Eli tässä esimerkissä yrityksen arvo on kasvanut siihen miljoonaan, ja siitä sitten 200 000 euroa otetaan sisään, ja sitä vastaan on sitten nämä osuudet annettu ulos. No sitten Series A-kierros, siinä kohtaa useimmiten tulee sitten pääomasijoittajat kehii. Haetaan isompaa summaa tässä 2-4 miljoonan valuaatiolla. Eli siinä kohtaa ollaan sitten jo niin kuin, ollaan sitä kasvun kulmakertointa ihan selkeästi kasvattamassa, ja rahaa tarvitaan enemmän. Ja sitten loppujen lopuksi 2,6 miljardin valuaatiolla tapahtuu sitten listautuminen pörssiin, ja siinä kohtaa osuudet näyttää tuolta. Ja tämä idea on tässä se, että vaikka niitä omistuksia joutuu antamaan pois, niin siitä huolimatta on paljon järkevämpää omistaa 17% isosta yhtiöstä kuin 100% sellaista yhtiöstä, mitä ei välttämättä ole olemassa tai mikä ei ole aloittanut pidemmälle päässyt. Että tämä kannattaa pitää mielessä, kun harkitsette niitä mahdollisia sijoituksia sijoittajia. Joo. Joo, tuon optioasian tuossa jo hyvin ennen keskivaihetta esille. Sitten on niin paljon hyödyllinen ja suosinkin sitä, että startupin kannattaa miettiä, että myöskin hallitusjäsenien ja advisoreiden jo kytkemistä tuolla keskivaiheen kohdalla optiomalleilla. Ja siinähän sehän toimi täällä Suomen ympäristössä tämmöisenä kaksiosaisena sopimisena, että on niin sanotusti optiosopimus, ja sitten on tämmöinen sen osaamisen ja työn roolin sopimus, jotka ei ole toisiinsa tehtävän kanssa tekemisissä, eli ettei tule niin sanotusti työsuhde ongelma.
semmoisia, kun tuota, ne rupeaa tekemään tuossa puolivälissä, niin sehän on niin tämän tiimin vahvistuksen niin aivan niin kuin sellainen tuota, niin ykkösjuttu. Kyllä. Ja osaamista toki pystyy rahalla ostamaan, mutta sitoutumista on vaikea ostaa rahalla. Eli se, että kun mä teen neuvonantajahommia mun niin kuin ulkopuolisille asiakkaille, joissa mulla ei ole omistusta, niin vaikka samoja hommia teen, niin kyllä mulla se intensiteetti on toisenlainen silloin, kun mä omistan jostain yrityksestä ja teen töitä heidän kanssaan, kuin että toimin neuvonantajana yrityksessä, jossa en ole omistajana. Tämä on kauheana sanoa tällä tapaa, mutta toivottavasti ymmärrät, että tämä on inhimillistä myös. Joo, tuolla Helsingissä on yksi tänne takavuosina aina hengen yritys, jotka kytki näillä optiosopimuksilla tänne hallituksen ja advisor-kenttään myynnin seniorin, lakiseniorin, markkinoinnin seniorin ihmisen. Ja tämä Jukka, tämä perustaja, tänne toimari sanoi, että se oli niin kuin se kuvasi, niin parhaimmillaan hieno tilanne, että hän pystyi sunnuntai-illalla tai 10 soittamaan tälle laki-advisorille, että ne tarvittaisiin Kanadaan huomiseksi sopimus. Se teki sen yötä myöten tällä periaatteella, että hänellä oli intressi sen omistuksen kautta tehdä, että saadaan firmaa eteenpäin ja hänen arvonsakin sitten nousee siinä omistuksessa. Kyllä. Sunnuntai-iltana, kun rupeaa lakiasiatoimistoja soittelemaan, että tarvittaisiin huomiselle sopimus, niin voi olla, että ihan noin nopea toimitusaika ei ole, vaikka rahalla sen pystyy ostamaan sama asia. Ja toki osaaminen on sellaista, että sitä on hyvin vaikea muuten sitouttaa kuin sillä omistuksella. No sitten kuinka paljon sitä rahaa tarvitaan siinä alkuvaiheessa? Toivottavasti ei yhtään. Jos idea on erittäin hyvä ja markkinat on valmiita, niin sitähän ei välttämättä tarvita ollenkaan muuta kuin ruvetaan myymään. Mutta mitä suuremmasta innovaatiosta ja isommasta innovaatiosta on kysymys, niin siihen useimmiten liittyy aina tuotekehitystä. Ja ennen kuin päästään markkinoille, niin saattaa olla, että kuten kerroin, niin se 10 miljoonaa on poltettu, mutta odotusarvo on kuitenkin vielä suurempi. No, tässä on hyviä esimerkkejä niin kuin maailman mittakaavassa, että minkälaisia summia ne on ollut. Ihan satoja dollareita ja sitten 164 000 GoPro-kameraa. Että välttämättä ei ole kysymys kauhean isoista asioista. Dellin kompuutterit on lähdetty tekemään $1,000. Mutta mun kokemukseni Suomessa on se, että puhutaan hyvin herkästi kymppitonneista. Ja monesti on myös sanonut sillä tapaa, että jos ei sitä rahoitusta ole riittävästi, niin ei kannata lähteä kitkuttelemaan, koska sekin myös toisaalta niin kuin vie tai syö sitä momentumia, että ei välttämättä päästä niin kuin riittävällä vauhdilla etenemään. Mutta case by case täytyy toi asia miettiä. Tähän vaikuttaa tosi paljon se, että kuinka nopeasti sinne markkinoille yritetään mennä, mikä on se kasvun kulmakerro, että kuinka nopeaa kasvua haetaan. Kasvu syö yllättävän paljon euroja. Kuinka pitkä mulla olikaan aika? Puolen. Joo, ehkä me tähän voitaisiin palata. Mennään vihdoin varsinaiseen asiaan, että saadaan tämä käsitelty ja palataan sitten noihin. Eli tästä investor pitch deckistä. Minkälainen on hyvä sijoittaja pitch deck? Tämä on tosi vaikea asia vaikka niin kuin näkee tosi paljon deckejä, niin siitä huolimatta niin kuin on monesti itse liian syvällä, niin tietää liian paljon siitä omasta yrityksestään, jotta pystyy saamaan siitä hyvän myyvän esityksen aikaiseksi. Koska kaikkia detaljia ei voi kertoa eikä pidä kertoa siinä pitch deckissä. Sehän on tietynlainen myyntiesite, millä määrämuotoisesti kuvataan asioita sijoittajalle. Ja sijoittaja voi olla tässä tapauksessa voi olla yksittäinen enkeli, se voi olla se
teidän setä, tai se voi olla joku rahasto, tai se voi olla pankki. Pankki usein vaatii myös liiketoimintasuunnitelma, mutta samoja elementtejä on molemmissa papereissa. Ja tässä mun vinkkini teille olisi se, että kannattaa käyttää vakio standardi pohjaa. Tällaista ei löydy mistään netistä, että mikä se pohja on. Se aina vähän varjoituu. Mä esittelen tässä muutaman kelvon päästä tällaisen tyypillisen, että mitä ehkä rakennetta kannattaisi käyttää. Täytyisi fokusoida siinä vekissä nimenomaan bisnekseen, eli missä on business, where is the business? Ei saa juuttua liikaa siihen tuotteeseen tai liikaa teknologiaa. Monesti tech-startupit lähtee aina niin kuin siitä ykkösistä ja nollista liikkeelle. Ja sijoittajat on tyypillisesti bisnesihmisiä. Ne ajattelee ykkösiä ja nollia euroina, kun taas koodari ajattelee niitä koodinpätkänä. Eli tyypillisesti siinä tässä Investor Deckissä, niin vain ainoastaan yksi slaidi on tuota siitä tuotteesta ja palvelusta. Ja siinä ei mennä ykköstä ja nollien tasolle koodissa, vaan kerrotaan enemmänkin niin kuin arkkitehtuuri- tai konseptitasolla ratkaisusta. Tämä on toisaalta niin kuin kauhean itsestään selvää näin, kun sen sanoo, mutta sitten kun sitä dekkiä tekee ja miettii, että no mitenkä mä tämän mun ohjelmiston kerron suurelle yleisölle, tai miten mä kerron tämän, että me mitataan nesteiden sormenjälkiä, niin meillä meni vuosia siihen, että me keksittiin se, että me kerrotaan, että me mitataan nesteiden sormenjälkiä, eikä taajuuksia, nesteissä ja partikkeleita ja BPM:iä ja sitä tätä ja tuota. Kauhean vaikeaa. Kannattaa panostaa siihen sisältöön. Ei niinkään ulkoasu, on tietenkin tosi kaunista, jossa on niin visuaalisia slaideja ja ihania kelmoja, mutta kyllä ammattilaiset osaa sen ytimen viestin sieltä poimia. Eli sen kovan tuota tekstin. Ja tässä voisi googlettaa tuon Facebookin ekan pitchdeckin. Se on tosi mielenkiintoinen näköinen. Se on oikein hyvä esimerkki siitä, että vaikka maailmanluokan idea ja huikea menestystarina, niin niiden ensimmäinen pitchdeck, niin se on ollut niin kuin hyvin karun näköinen. Siinä ei ollut mitään krumeluuria, jos näin voisi sanoa. Eli sisältä, että ne on ne oikeat asiat siellä esitetty. No sitten kun pääsette esittelemään, niin kannattaa olla hyvin napakkaa, lyhyesti ja ytimekkäästi. Ja mä itse toivon aina, että 5-10 minuuttia ja loppuaika jätetään keskustelulle. Yleensä se aikaikkuna on puoli tuntia. Ja siinä puolesta tunnissa, niin siinä pitää tosi napakasti fokusoitua asiaa. Ja mielellään sillä tapaa, että käydään se pitch deck, esitys, ne määrämuotoiset asiat läpi, te kerrotte ne oleellisimmat asiat ja sen jälkeen annatte puheenvuoron sille kuulijalle, että mitä jäi epäselväksi ja siitä kumpuaa sitten se keskustelu. Mutta useimmiten on sillä tapaa, voisi sanoa näin, että omalta kohdaltani niin varmaan 50 käyttää puoli tuntia siihen, että ne tarinoja kertoo siitä teknologiasta. Ei saa suu vuoroa sen puolen tunnin aikana, vaikka yrittäisi kysyä, että miten täällä tehdään rahaa tällä bisneksellä. Mutta siinä on niin kuin iso eronsa. Kannattaa keskittyä skaalautumiseen ja kasvuun. Eli niin kuin siellä se noissa aikaisemmissa slaidissa katsottiin, niin sijoittajat pukkaa arvostelemaan aika paljon sitä, että mikä on se skaalautumismahdollisuus, mikä on se kasvumahdollisuus, miten siitä ideasta yrityksestä kasvaa, ei pelkästään Suomen mittakaavassa, mutta myös isommassa markkinassa isompi toimija. Ja aina kannattaa asettaa tavoite sille dekille ja sille pitsaustilaisuudelle, että harvemmin
lähetetään etukäteen tekkiä. Minusta kannattaisi lähettää. Tämä on hyvä vinkki teille. Erottautukaa sillä tapaa. Lähettäkää etukäteen se tekki tutustuttavaksi. Sen jälkeen on paljon helpompi päästä jouhivammin keskustelussa eteenpäin, jos vastapuoli on sen käynyt läpi. Kauhean sanon vastapuoli. Jos kuuntelija on sen käynyt läpi. Ja useimmiten on siis sillä tapaa, että sen ensimmäisen keskustelun tavoitteena on vaan ainoastaan saada seuraava tapaaminen sovittua. Eli en ole kuullut sellaista tarinaa, että ensimmäisessä tapaamisessa olisi löyty kättä päälle ja rahat vaihtanut omistajia. Ei edes Leijonan luolassa televisioformaatissa oikeasti tapahdu sillä tapaa, että vaikka siellä joku lähtee siinä soussa matkaan mukaan, niin sopimusneuvottelut vasta käynnistyy sen jälkeen. Että on niin sanotusti tietyistä asioista sovittu siinä formaatin aikana, mutta sen jälkeen sitten sovitaan vielä aika paljon muista. Eli useita tapaamisia, karkeasti 5-10 tapaamista vaatii neuvotteluineen. Useimmiten nämä prosessit kestää 3 kuukaudesta 6 kuukauteen. Yksi kysymys tuossa. Joo. Esimerkiksi kun puhutaan, että sinulla on jonkunnäköinen tuote tai palvelu olemassa just sitä tarinasta. Todennäköisesti sinun pitäisi pystyä sitten ainakin osoittamaan, että pystyt suojaamaan sen jollain tavalla. Että sinulla on jatkossakin joku tuote ja palvelu, mikä mihin kannattaa laittaa kiinni. Joo. Niin käsittääkseni hyvin tyypillinen tapa, että ennenkin patentit se hyödyntää. Niin onko tämä myös sellainen asia just, että tämä on? Tämä kannattaa tuoda esille just siinä pitch deckissä, että vaikka idean patentoituus. Tai joku tämän asia, että tämän tehdään esiselvityksiä sitten niistä, että mahdollisesti patentoida. Tai onko muita mekanismeja, joita suojaat se ja mitä ne sijoittajat odottaa just siihen. Joo, kyllä. Kannattaa ja useimmiten on sillä tapaa, että se on niin kuin hyvä lisäarvo se patentoituminen tai patentoitavuus tai ylipäätään niin kuin innovaation suojaaminen. Mutta sitten taas niin kuin bisneksen näkökulmasta hyvin harva, varsinkaan softa, on sellainen, että sitä pystyttäisiin mitenkään suojaamaan. Ja useimmiten skaalautuvat bisnekset pukkaa liittymään ohjelmistoihin tavalla tai toisella. Eli sen painoarvo sitten sijoituspäätöksiä tehdessä ei ole niin merkittävä. Toki se on lisäarvo, mutta ei missään nimessä ei ole niin kuin minimivaatimus, että täytyy olla suojattu tavalla tai toisella. No, mikä se on tyypillisesti se mekanismi tämmöisessä kontekstissa, vaikka miten suojaisi? Ei sano, että joo, on hyvä idea, mutta keke pystyy kopioimaan se tosi helposti sitten, niin minkä takia mä otaisin suoraan? Joo. Ehkä voisi sillä tapaa ajatella, että on niin kuin lähtökohtaisesti patentikin suojaa niin kuin rajatusti asioita ja niitä pystytään kiertämään. Ja toisaalta patenttikaan ei ole niin kuin aukoton, koska se joudut kertomaan hyvin tarkasti, mistä on kysymys. Niin. No sitten taas ohjelmistojahan ei pystytä patentoimaan eikä suojaamaan, kuka tahansa voi kopioida, jolloin tullaan taas jälleen siihen, että varsinkin skaalautuvissa bisneksissä, joihinka usein ohjelmisto liittyy tavalla tai toisella, niin merkittävämpää on se, että kuinka se ohjelmisto viedään markkinoille, kuinka siitä tehdään liiketoimintaa, kuin se, että kopioiko naapurisen ohjelmista. Ratkaisevampi tekijä on se, että kuinka se saadaan vietyä markkinoille tehtyä siitä bisnestä. Kiitos. Joo, no sitten tässä tulee tämä pitch deckin rakenne, minkä tyyppinen tämä rakenne pitäisi olla. Ja tämä noudattaa Business Finlandin nuoret innovatiiviset yritykset pohjaa formaattia. Ja tämähän on se yksi sellainen tavoite, minnekä jokaisen kasvuyrityksen pitäisi tähdätä. Tämä nuoret innovatiiviset yritykset on Business Finlandin yksi parhaimpia rahoituksia. Se on ensimmäinen on 250 000 € puhdasta tukea, sen jälkeen käynnistyy lainoituspolku. Ja
Mulla on nyt kaksi keisiä, jotka on päässyt tähän putkeen. Sinne pääsee hyvin harva joukko yrityksiä. Mutta lähtökohtaisesti kannattaa tähdätä siihen. Ja heillä tämä pitchdeckin rakenne on hyvin formaali. Tätä samaa käytetään niin kuin eri yhteyksissä silloin, kun rahoitusta haetaan sijoittajilta. On hyvä lähteä ensimmäisenä kuvaamaan sitä ongelmaa, eli mikä on se ongelma, mikä markkinoilla on, mitä ratkaisette, millä tapaa se ongelma kumpuaa siellä markkinassa, kuinka tärkeä, merkittävä se ongelma on. Ja sitten kun ymmärtää se ongelma, on hyvä hypätä siihen markkinaan, että mikä on se markkinan koko, mitä markkinaa tavoitellaan, kasvaako se markkina vai eikö? Ole hyvä. Joo, tuohon on vielä semmoinen, mitä itse olen niin kuin aina yrittänyt kaivaan, niin se, että perustajien kanssa kun jutellessa on yrittänyt päästä siihen niin kuin nollahetkeen etupuolelle, kun he ovat vielä harkinneet ja missä he ovat niin kuin pyörineet ja tehneet töitä, että ne mahdollisesti parhaimmillaan niin keränneet aikamoisen kokemuksen ja havainneet sen ongelma. Joo. Ja ne on havainneet sen markkinan, se on muuten aika kovaa valuuttaa. Kyllä. Totta. Että mitenkään osoittaa niin opiskelijaperustajia, mutta jos minulla on semmoinen tuoda tuohon tarinaan mukaan, että olen ollut 7 vuotta alalla näissä ympyröissä nähnyt markkinaa ja tämä on niin sieltä kummunut. Kyllä asia, niin siinä on ongelma validoitu jo aika hyvin. Joo. Että se ei ole sellainen ongelma, mikä ei ole niin kuin koeponnistettu, että se on varmasti niin kuin olemassa oleva. Joo. Elikkä markkinoista sen jälkeen, ja useimmiten markkinoista esitellään niin kuin markkinakokoa Suomessa, markkinakokoa Euroopassa tai Pohjois-Euroopassa ja markkinakokoa globaalisti. Ja näistä piirrellään sellaisia nättejä pallukoita ja sitten pyritään kertomaan, että mikä se kasvuvauhti on. Ja jonkin verran tuohon joutuu tekemään töitä, että löytää nämä pipurit. Mutta yllättävän paljon julkisista lähteistä netistä löytää tietoa. Sieltä se tieto usein haetaan. Ja nämä jokainen kohtaa niin kuin oma slaidinsa, eli sitten kolmas kohta, approach, eli tämä ratkaisu. Ja tähän tulee tämä, niin kuin yhdellä slaidilla kerrotaan, mistä on kysymys, se teknologia, tuote, palvelu. Eli ei kerrota ykkösistä ja nollista sitä koodinpätkää, mistä se on se ohjelmista syntynyt, vaan nimenomaan se, että mikä on se lähestymistapa, mikä on se uniikkius, millä tapaa se ongelma, mikä on tunnistettu markkinoilla, ratkaistaan. Ja mieluusti aina sillä tapaa, että ei pelkästään Suomessa, vaan vähintäänkin Eurooppa-tasolla. Haluaisitteko tästä jotain tästä ratkaisusta tai probleemasta, markkinakoosta? No sitten neljäntenä slaidina olisi go to market -strategia. Eli millä tapaa sinne markkinoille mennään. Ja usein startupeilla pitää olla joku muu keino, malli kuin se, että myydään omelta ovelle. Älkää syyllistykö siihen, että laitetaan Googleen mainos ja se lähtee se kauppa siitä käyntiin. Se on hyvä alku, mutta se ei ole sitä, mitä tavoitellaan. Eli pitäisi löytää se kanava. Joku kanava, millä sinne markkinoille päästään. Tämä channel-kanava on huono suomenkielinen sana, mutta se voi olla joku jakelija, jälleenmyyjä, se voi olla joku sellainen toimija, joka on jo tavoittanut asiakkaan ja jonka kautta sinne markkinaan pääsisi mahdollisimman nopeasti. Koska kasvuyrityksissä aina haetaan sitä nopeutta. Ja tuosta se skaalautuminen pitäisi pystyä myöskin perustelemaan, että millä tapaa sitten saadaan se markkinoille meno tehtyä nopeasti.
Ja se polku voi olla jotenkin sillä lailla, että eka Seinäjoella, sitten Etelä-Pohjanmaalla, sitten Etelä-Suomessa, sitten Suomessa, sitten Skandinaaviassa, sitten Länsi-Euroopassa ja sitten koko Euroopassa. Tai joku muu. No sitten tämä liiketoimintamalli. Eli millä tapaa nyt sitten tästä tehdään rahaa? Mikä on se liiketoimintamalli? Onko se jonkinlainen SaaS-laskutus? Myydäänkö tuotteita, myydäänkö palvelua, mitä ikinä myydään. Ja tämän täytyisi olla niin kuin itsestään selvä, että monessa tapauksessa joudutaan varmentamaan, että no, mistä se raha tulee. Tämän täytyisi olla niin kuin itsestään selvä kuulijalle. Se on helppo omaksua, että tämä on se, millä tapaa tästä tehdään rahaa. Eli mitä myydään, mistä se laskutus syntyy. Ja mitkä on ne tuotot, mitä siitä voi mahdollisesti syntyä, mikä on se marginaali, liikevoittomarginaali sitten, mikä siitä jää. Esimerkiksi ihan tuotekatetasolla tai sitten käyttökatteena. Kuulostaako? Joo. Tuosta on kuullut yhden pitsauksen, josta pitsaaja sanoi, että mä en halua kertoa näistä luvuista. Aha, okei. Okay. Niin miten sä koet niin kuin sijoittajana tai kuulijana tai potentiaalisena neuvonantajana tai kumppanina asiakkaana niin sellaisen tilanteen, että ei sitten kuitenkaan niin kuin avata niitä speksejä siellä taustalla. Joo. Hyvä kysymys. Joskus on näin ja mitä niin kuin detaljimmalle tasolle mennään, niin sitä niin kuin haastavammaksi tietenkin tulee. Mutta jollain ylätasolla on pystyttävä kertomaan, jotta voi niin kuin vakuuttaa tuota sitten sen rahoittajan. Mikä se tarkkuustaso on, niin sitä kannattaa miettiä. Se ehkä vaikkelee vähän niin kuin erityyppisissä bisneksissä myös. Joo. Tuossa vaan yhtäkkiä katselen otsikkoja ja sisältöjä ja en löydä sieltä tätä tiimiä. Joo, odota, tulossa on. Seuraavilla kirkoilla. Hyvä, että toit esille. Joo, kuutoskohta. Sitten tullaan tähän kilpailijatilanteeseen ja freedom to operate, eli se, että on tärkeää varmistaa, että ei rikota kenenkään oikeuksia. Eli joku selvitys pitää olla siitä, että ei loukata kenenkään patentteja tai kenenkään oikeuksia tai tavaramerkkiä tai mitään muuta tällaista. Se, että mitenkä erottaudutaan kilpailijoista, mikä on se tapa, löytyykö sieltä jotain uniikkeja ominaisuuksia tai joku uniikki lisäarvo, mitä pystytään tuottaa, vai mikä on se millä erottaudutaan muista. Joo, kannattaa niin, saattaa siellä lukea, mutta siihen ei kannata kompastua, ettei olisi kilpailua. Pääsääntöisesti sijoittajat nostaa kulmakarvan pystyyn. Sitten vähintäänkin on, se on erittäin harvinaista, että ei olisi kilpailua. Vähintään on jotain nollakilpailua, että asiakkaat vaan tyytyy siihen nykyiseen tilanteeseen, että ne päättää, että nyt ei niin kuin investoida kuitenkaan. Sekin on jo kilpailuun. Joo, kyllä. Joo, ja voi sanoa myös näinkin, että kovin vähän on maailmassa ongelmia, mihinkä ei minkäänlaista ratkaisua olisi. Mutta ratkaisujen taso vaihtelee tosi paljon. Jos mietitte vaikka liikkumista tai autoilua, Tesla on yksi maailman arvokkaimpia yrityksiä, sähköautovalmistaja. Aivan hyvin me ollaan pärjätty bensa- ja polttomoottoriautoilla jo 100 vuotta. Ja sitten rahoitus. Eli kuvataan sitä, että mikä on se rahoitustarve, kuinka paljon rahoitusta on nostettu tähän mennessä. Kannattaa myös kuvata se, että kuinka paljon sitä omaa rahaa on pistetty kiinni tai omaa aikaa, koska teidän ajankäyttö on yhtä lailla sitä rahaa, mitä on pantu kiinni. Ja 3-5 vuotta eteenpäin kannattaa tuoda esille, että mikä on se
kasvutavoite, minkälaista liikevaihtoa, minkälaista tulosta mahdollisesti, minkälaisia tulevia rahoituskierrokset on. Useimmiten sijoittajia myös kiinnostaa se, että jos me nyt tässä kohtaa sijoitetaan, kuinka pitkään tämä rahoitus riittää. Ja haastavintahan tässä tilanteessa on se, että aina arvioidaan sitä yritystä sen niin kuin kehitysaikeinteen ajalta. Tyypillisesti rahoitus lasketaan sillä tavalla, että sen pitäisi riittää noin vuosi, 18 kuukautta, ja sen jälkeen on seuraava rahoituskierros. Siinä kohtaa arvioidaan, että mitä on saatu aikaan sen 12-18 kuukauden aikana. Eli tämä on aikamoista kilpajuoksua, koska koko ajan pitää saada tuloksia aikaiseksi ja näyttöjä. Oli se rahoittaja sitten minkä tason toimija, niin kaikki tarkastelee niitä tuloksia. Ja nyt päästään tähän tiimiin. Eli mitä aikaisemman vaiheen yrityksessä ollaan, niin sitä tärkeämpi asia. Ja silloin kannattaa tuoda esille sitä tiimin kokemusta, taustoja, osaamista. Niin, että on se tiimi olemassa, on eri profiilihenkilöitä. 3 insinööriä ei ole hyvä tiimi, eikä 2kaan, mutta jos on 1 kauppatieteilijä, on insinööri ja sitten on vaikka humanisti tai joku muu kombinaatio, niin se alkaa olla tosi hyvä tiimi. Eli erilaisia ihmisiä pitää olla, erilaista osaamista. Jollain pitää olla hyvin vahva niin kuin bisnesnäkemys ja ymmärrys. Jollain täytyy mahdollista olla hyvin teknologiapainotteinen ymmärrys. Ja niiden pitää vielä hyvin tulla toimeen. Ja tämän lisäksi niin, on hyvä, että on olemassa näitä neuvonantajia. Vähintäänkin pitää olla hallitus olemassa, neuvonantajia ja millään sellaisia neuvonantajia, jotka on käynyt tuon matkan läpi, joko yrittäjänä tai sijoittajana tai mielellään molemmin puolin. Ei ole haitaksi, vaikka on neuvonantajia eri toimialoilta, mutta tärkeintä mun mielestä on se, että kasvuyrityksessä pitää olla sellaista osaamista, joka kasvuyritykseen kuuluu. Ja kasvuyrityksiä johdetaan ihan eri tapaa kuin niin perinteisiä yrityksiä. Mekanismi on täysin erilainen. Eikä vanhan perheyrityksen menestyvän perheyrityksen omistaja, yrittäjä, toimitusjohtaja ei välttämättä ole oikea henkilö toimimaan kasvuyrityksen neuvonantajana tai hallituksessa, koska näitä yrityksiä johdetaan eri tapaa. Ja niissä tilanteissa muuten tultu tosi isoihin törmäyskursseihin, koska perinteistä yritystä hyvin pitkälle johdetaan niin kuin kannattavuus edellä, ei välttämättä kasvu edellä. Ja kasvuyrityksiä johdetaan aina kasvu edellä, riippumatta kannattavuudesta. Ja nopeus on myös yksi tosi merkittävä asia. Ja nämä useimmiten myös vahvistaa sitä tiimiä, koska monesti tiimissä ei voi olla kaikkea osaamista. Yrityksen tiimit on pieniä. Osaaminen täytyy olla hyvin fokusoitua siihen hetkeen, mutta tarvitaan sitten myös sitä laajempaa näkökulmaa. Ja sitten on hyvä tuoda esille se, että mitä tiimistä puuttuu, minkälaisia osaamisia tarvitaan. Esimerkiksi myyntiin, markkinointiin, tuotekehitykseen, mihinkä muuhun. Joo. Jos mietitään yritystä, niin sillä on testokumppaneita, on joita työntekijöitä, sitten on omistajia, päättäjiä, niin mihinkä tässä niin rajataan? Joo. Jos niin kuin paljon luotetaan esimerkiksi alihankkeen, kuuluuko he niin kuin sinun näkemyksen mukaan tiimiin vai onko he sidosryhmä? Joo. Mä itse ajattelen sillä tavalla, että kaikista tärkein on se, niin kuin sen yrityksen ydintiimi, eli ne työntekijät, ne tekijät, omistajat, jotka tekee sen asian parissa töitä, joilla on
on niin kuin se 110 lasissa koko ajan. Ja sen lisäksi tarvitaan sitten niitä, joilla on se intressiyhteys siihen yritykseen, eli joku omistuskytkös tai neuvontakytkös. No sitten useimmiten ne alihankkijat, niin siinä kannattaa olla vähän varovainen, että tavallaan niin kuin on ymmärrettävää, että jotain asioita voidaan hankkia yrityksen ulkopuolelta, mutta sitten ei voi myöskään muodostaa sellaista kuvaa, että kaikki asiat tehdäänkin talon ulkopuolella ja tämä on tämä yritys joku niin kuin myyntitoimisto tai joku jälleenmyyjä. Et kuitenkin se, niin kuin se ydin pitäisi pystyä pitämään, se kilpailuetu, eli se, millä se tuotetaan se asia, niin aina siinä yrityksen sisällä. Joo, tämä varmaan saattaa kertoa esimerkiksi semmoisen esimerkkinä, että perustajilla ei esimerkiksi ole ohjelmistokokemusta. Ja se ohjelmistot on niin kuin asian niin kuin ydintä, hyvin lähellä ydintä. Kyllä. Niin, tämänkin niin kuin ne kanssa pystyy toimimaan sillä lailla, että tuo julki sen, että tämä on niin kuin meidän ydintä, me käytämme nyt tietyn aikaa tätä ulkoista kumppania, mutta jonkun ajan puitteissa ne niin suunnittelemme siirtävämme sen niin yrityksen sisälle ydintoimintaan. Kyllä. Niin silloin niin kuin, niin ollaan niin kuin tämän ns. Avaintoimintojen puitteissa kyllä ihan niin kuin hyvä polu. Kyllä, joo, totta. Joo. Autioidusvoittaa puolta. Aikalaan häiritsee tässä tämmöisen tiimejä, kun pistetään pystyyn ja siellä on erinäisiä toimijoita, niin hyvin harvoin löytyy semmoisia, jotka niin kuin hyvä hyvyyttässä tulee mukaan, vaan siinä pitäisi löytyä sitten myöskin pätäkkää, jolla niille sitten korvataan siihen uhrattu aika. Tuollainen käyntiin lähtevä yritys, niin tulovirta saattaa olla 100 000 enintään, mutta menot 200 000. Se saattaa jatkua 50 vuotta. Kyllä. Niin vielä ihmeellä tämmöinen yhtälö ratkaistaan. Ei se omistajankaan perstas, kun kestää kyllä 5 vuotta Vaasassa. Juu, kyllä. No, varmaan lähtökohtaisesti tietenkin täytyy se rahoitus miettiä, että mistä se rahoitus haetaan ja mistä se kerätään se rahoitus. Onko se oman pääomaehtoista, eli haetaanko sijoittajia sijoituksia siihen vai onko se vieraan pääomaehtoista lainoitusta. Mä itse ajattelen sillä tapaa, että niin kuin nykypäivänä niin yrittäjiä ei pitäisi enää tavallaan riskeerata omaa elämäänsä siihen yritykseen, että ei kannattaisi sijoittaa niin omista varoista liikaa, vaan nimenomaan pyrkiä siihen, että haetaan niitä riskinjakajia sitten muita matkaan mukaan. Oli ne sitten pankki tai sitten sijoittajat, jotka tulee. No sitten, millä tapaa alkavan vaiheen yritys sitten kompensoi sitä tekemistä? Mä näkisin, että tyypillisesti se on niin kuin omistusosuuksia jakamalla muodossa tai toisessa. Toki usein on sillä tapaa, että työntekijöille täytyy olla joku tietynlainen kuukausipalkkiomalli. Siinäkin voi olla erilaisia variaatioita, onko siinä sitten proviisioita matkassa mukana, mutta useimmiten alkavassa vaiheessa ei välttämättä pystytä vielä niin kuin markkinaehtoista palkkaa maksamaan. Milloin täytyy olla sitten se omistusbonus siellä matkassa mukana. Ja sitten hallitus ja neuvonantajat, niin alkavan vaiheen, jos puhutaan ihan siitä alkavan vaiheen yrityksestä, niin niillähän ei sinänsä tyypillisesti palkkioita makseta, vaan se voi olla se omistusyhteys sitten, millä tapaa se tekeminen kompensoidaan. Vastattiinko yhtään kysymykseen? On jo juttu, 5 vuotta mennyt, että hallituksella ei ole maksettu palkkioita kentällä. Aivan, joo, kyllä, no niin, hyvä näin. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, ja useimmiten sellaisena asiana, että mikä unohtuu näistä kelmoista, on se, että mikä on se yrityksen valuaatio, eli millä arvolla sitä rahaa kerätään, mikä on se kerättävä summa, mitä haetaan, ja ketkä on lähdössä matkaan mukaan. Ja tässä on oppinut sen niin yrittäjänä kuin sitten sijoittajapuolellakin, että ihmiset
kun pukkaa olemaan laumaeläimiä, erityisesti niin kun sijoittajat pukkaa olemaan laumaeläimiä, niin kun yhden sijoittajan saa mukaan, niin sen jälkeen tulee muutkin. Mutta se ensimmäisen mukaan saajan on niin kun kaikista vaikein homma. Se ajatusmalli perustuu usein siihen, että silloin jos yksi on niin kun vakuuttunut asiasta, se on käynyt sen keissin hyvin läpi, niin silloin muiden on helpompi tulla siihen valmiiseen pöytään, että se on tavallaan validoitu ja arvioitu se keissi jo olemassa. Me esimerkiksi tuossa Korpun siemenessä niin me tehdään vaan ja ainoastaan niin kuin kanssasijoituksia. Eli siinä täytyy olla silloin jo niin kuin sellainen pääsijoittaja matkassa mukana ennen kuin lähdetään sijoittamaan. Nyt mä varmaan ylitän pian aikani, mutta viimeinen kelmo. Toiseksi viimeinen kelmo, eli yleisesti vois vielä varmistella vähän sitä, että miten tavoitetaan se oikea rahoittaja, oikea sijoittaja. Tietenkin täytyy niin kuin löytää se sopiva toimija. Kannattaa tarkastella, että toimiiko se toimija niin kuin oikealla alalla, minkä tyyppisiin yrityksiin sijoittaja sijoittaa. Ja sitten kun päästään keskusteluihin, niin esitellään ne asiat, mitä tuohon äskeiseen Hitaniaan kuuluu, keskitytään olennaiseen, mielellään bisnekseen, ei tuotteeseen ja teknologiaan pelkästään. Ja mä näkisin, että selkeä, yksinkertainen, formaatin mukainen pitch deck on kaikkein parhain, ilman mitään rumeluudella. Silloin kun ne asiat on yksinkertaistettu ja on selkeä, niin silloin siitä on helpoin ymmärtää. Ja sitten miten pitsataan, niin kannattaa osallistua tapahtumiin. Kuinka moni on muuten tulossa Space Pitchiin? Joo, aivan loistava. No niin, hienoa. Joo, ja kaikkiin muihinkin. Ja kannattaa hyödyntää Intosedio-asiantuntijoita, parata heidän kanssa. Tässä on kokeneita pitsauksen kuulijoita muun muassa paikalla. Ja kerätä palautetta, että minkälaisia asioita nousee sitten esille. Ja tärkeimpänä se, että jokaisen pitsauskerran tavoitteena on joku tietty asia, olkoon se sitten jatkopalveri tai sitten, että pannaan nimet papereihin tai joku muu. Mutta kannattaa ne tavoitteet asettaa. Ja nyt tämä on mun viimeinen kelmo. Mä oon niin innostunut tästä aiheesta, että mä nöpisisin vaikka kuinka pitkään, mutta tämä on viimeinen kelmo. Eli mä toivoisin, että nämä asiat jäisi mieleen teille tästä setistä. Ensimmäisenä se, että startup-yrityksiä johdetaan eri tavalla kuin perinteisiä yrityksiä. Ja mä kannustaisin siihen, että kannattaa hyvin aikaisessa vaiheessa etsiä matkaan mukaan sellainen neuvonantaja, joka on nähnyt tätä hommaa, joka tuntee nämä kasvuyrityksen haasteet ja startuppien haasteet. Ja ei haittaa, vaikka olisi ymmärrystä niin founderina olemisesta kuin sitten sijoittajapuolella. Tiimi ratkaisee loppujen lopuksi sen menestyksen. Ja kasvuyrityksen matka on parhaimmillaan tällainen ryhmämatka. Ja silloin se ryhmämatka on parhaita, kun siellä on parhaita seuraa. Eli kannattaa rakentaa sellainen tiimi, minkä kanssa on hyvä tehdä töitä ja jonka kanssa voi onnistua. Kolmantena, ei kannata etsiä pikavoittoja, vaan kulkea hyvin systemaattisesti vaiheittain, nostaa aina joka kerta vain ainoastaan sen verran, mitä minimissään tarvitsee. Ei kannata nostaa ylitte, koska silloin menettää liikaa osuuksia, vaan aina se minimimäärä, mutta kuitenkin pitää huomioida se, että on se optimaalinen kasvuvauhti, koska kasvua täytyy synnyttää. Ja viimeisenä, että näytöt ratkaisee niin sijoittajille kuin julkisille rahoittajillekin, eli tekijämiehet ja tekijänaiset pärjää aina. Kiitoksia kaikille.
Kiitoksia. Täällä näin aivan hyvin seinille. Kiitoksia, oli tosi mielenkiintoinen. Miksi nimi enkeli sijoittaja, kun sitten tulee joku taivaallinen kuva, näki, että se on pyhä vieläkin. Joo. Mistä se tulee se sana enkeli? Joo, se tulee Amerikoista, business angel. Eli siellä ovat tuota keksineet tämän termin. Ja Suomessa se on käännetty sitten business enkeli tai enkelisiä. Se on business suojelusenkeli, mikä saattaa sen joidenkin. Niin, kyllä, kyllä. Hei, kiitoksia tosi paljon. Kiitos paljon. Mielenkiintoista asiaa ja olisi tosiaan myös kuunnellut pitempään, mutta meillä alkaa sparraukset.